Moikka, tässä olisi Pavetti Gamer ja tänään pelataan Skywarsia Frame Networkissa, joten mennään peliin. No, tää alkoikin ihan heti. Ei tarvinnut kauheasti. Oi, nyt tuli aika hyvää kamaa heti ensimmäisestä chestistä. Sitten käydään kattoo alachesti. Ja käydään sen jälkeen vielä kattoo että olisiko puussa chestiä. Koska sielläkin saattaa joskus olla jonkunlainen chesti. No niin, olihan täällä chesti. Oi, nyt on muuten semmoista kamaa, että huuhuu. Näillä me voitetaan. Jep, nää on meidän voittokamat. Otetaan enemmän miekka. Ja sitten bovi käteen. Sitten vähän sienisoppaa käteen. Niin eiköhän näillä pitäisi pärjätä. Ainakin musta tuntuu siltä. Ok, sitten voisi alkaa lähteä toisten saaria vallottamaan. Ja tuo yrittää samaa taktiikkaa kuin minäkin, eli puutaktiikkaa. Toivottavasti se ei osaa sitä helmipalloja. Näitä me tarvitaan. Ei! No you don't! Jos siitä tuli ensimmäinen killi. Nyt me voidaankin lähteä saman tien tuonne saarelle. Onneksi oli tuommoinen aika noob, että suoraan vaan toisten saarelle. Ja se, kun otetaan täältä nämä jäät, niin saadaan turvavettä. Tuolla keskelle näyttää yrittävän joku. Sitten pitää laittaa vedet niinku vaikka tohon, niin ei kuolla jos tippuuta. Ja jes joo, se meni just silleen niinku mä halusin. Juu. Eipä täällä ois ketään. Oispa täällä vaan semmonen, joka ei oo luutannut mitään tai... Joo, täällä näköjään on semmonen sienisopat. Flint and Steel. No, pakko käydä täällä alhaalla. Ei, täällä on ollut joku. Mutta se ei oo ottanut, se ei oo vaan tajunnut ylächestiä, joten mennään pois täältä. Sitten katsotaan, laitetaan vähän sienisoppaa ja nyt kirveltää silmiä. Ai, no niin, sitten mennään. Hyvä, tuolla ei oo, tällä saarella ei oo ketään, joten mennään sinne. Sitten miekka kätteen, jos joku tulee. Jahas, täällä on ollut tyyppi, koska blokkeja. Ei oo yhtänyt mitään. Hyvää kamaa. Ja se on minä ja tuo, ja nyt se kuolee. Ei! Melkein oli killi. Se oli melkein killi. Se on minä ja tuo. Toivottavasti mä voitan tän pelin. Se olisi tosi kivaa. Ping. Heti kun se tulee tuo. No, mikä nuubi? No, se oli tämmönen peli tällä kertaa, ettei se ois. Muistakaa subscribata ja tykätä videosta, joten se ois. Moi moi! Moi!